Moi. Monet ihmiset sanoo mulle, että rukoileminen on vaikeeta, erityisesti siinä pysyminen. Ne aloittaa jotenkin ja sitten ne kokee, että se alkaa aina jäämään. No mulla on yksi idea niitä varten, teitä varten. Se on se, että rukoileminen on vähän niin kuin rakastamista. No, rakastaminenhan on vaikeeta, mutta meidän sielu on tehty rakastamaan ja se on tehty rukoilemaan. Ja mikä on rakastamisessa tärkeää, on se suhde ja sen ylläpitäminen säännöllisesti usein. Sen takia meidän tulee välttää sitä ajatusta, että pitäisi rukoilla niin, että se on aina tosi hyvää. Pikemminkin ajattelee, että määrä ei ole tärkeää, ei sen pituus, ei käde sen laatu, vaan ihan vain se sinnikkyys, että siinä pysyy kiinni, että usein pitää sitä yhteyttä. Joten älä pelkää, vaikka rukous olisi huonoa, kunhan sitä on. Se on tärkeintä.